Moi, täällä LVS Hile ja mulla olisi minun huoneeni video, niin nyt minä, kun siitä jäi jutska pois, ainakin yksi jutska siis pois, niin näytän sitä nytten. Joo, eli siis kun mä tein sen minun huoneeni videon, siinä oli jo näitä juttuja. Tuota jäi kun täällä sänkyni alla. Täällä on vielä. Tuolla on täällä laittaa silleen. Täällä on tällä laitettu. Avasin täällä. No, noin. Nyt sitten tässä on pari petsijuttua. Sitten täällä on nyt petsejä ja jotain kampetta niille kai. Tai noin nyt kampetta niille. Ja esim. Täällä on jotain niinku, ja tällainen petsi, vähän niin kuin petsi. Oikeastaan. Sitten täällä on irtopäitä. Ainakin, ja silleen. Sitten täällä on tyhjä pussukka. Sitten täällä on joku niin tällainen laatikko, missä on hevonen ja pikkasen jotain kampetta ainakin. Joo, tällaisessa muoviasiassa. No, tällaisessa. Tässä on jollain tallijuttu. Sitten tässä on pastillipurkki. Sitten tässä on duplo-auto oikeesti. Saatanhan mä sitä petsiä periaatteessa. Sitten tässä on ihan petsiauto. Tässä on tällainen auto. Sitäkin saattaa käyttää petsivideoissa. Ja sitten on tollanen juttu ja tällainen laatikko. Tämä on tässä oleva. Nyt kannisi kiinni. Mutta joo, tällainen laatikko on tämä. Sängyn alle sitten. Ja sitten tuolla on jotain prätsikamppeita. Se on se tuolla prätsit itse ja kai jotain niin niitä vaatteita. Mutta joo, tässä tää minun huoneestani tätä pikkaisen vielä kun tein. Joo, moi moi!